Tämän sotilaan tarinan kerromme nyt. Se on tarina täynnä sankaruutta, huimia vaiheita, rohkeutta ja kunniaa, mutta myös henkilökohtaista ja kollektiivista tragediaa, kun yksi kansakunta taistelee olemassaolostaan. Ja yksi mies, paitsi ylivoimasta vihollista, myös omia demoneitaan vastaan. Tämä dokumenttielokuva on tarina suomalaisesta sotilaasta. Kapteeni Aarne Juutilainen, eli legendaarinen Marokon kauhu, oli Kollaan rintaman, tai oikeammin koko talvisodan, yksi kuuluisimmista komppanian päälliköistä ja hahmoista. Juutilainen oli syntynyt Sortavalassa lokakuussa 1904, vain muutama kuukausi sen jälkeen, kun Eusen Schaumann oli ampunut kenraalikuvernööri Bobrikovin. Koko Juutilaisen elämä oli kietoutuva omaa itsenäisyyttään etsivän ja sen säilyttämään pyrkivän Suomen kamppailuihin. Dokumentin peruskivi on monologinäytelmä Marokon kauhu, tarina suomalaisesta taistelijasta. Se sai ensi-iltansa Espoon kaupunginteatterissa jo marraskuussa 2002. Näytelmän syntyhistoria on erikoinen. Näyttelijä Pauli Poranen oli treenaamassa nyrkkeilyä Harri Piitulaisen salilla Lönnruutin kadulla Helsingissä eräästä TV-tuotantoa varten. Paikalle saapui toimittaja Seppo Porvali. Porvali tunnisti Porasen alikensartti Lehdon roolista Rauni Molberin Tuntemattomassa sotilaassa. Seppo Porvali itse haaveili elokuvasta, joka kertoisi Mannerheim-ristillä palkitusta everstiluutnantti Ahti Vuorensolasta. Poranen myös tunsi Vuorensolan. Tämä oli toiminut sotilasasiantuntijana juuri tuossa Molberin vuoden 1985 Tuntemattomassa. Käynnistyi prosessi, jossa elokuvakäsikirjoituksen päähenkilö oli ensin Ahti Vuorensola. Hanke ei saanut rahoitusta. Elokuvakäsikirjoituksen sivuhenkilö oli Marokon kauhu Aarne Juutilainen. Poranen ehdotti, että päähenkilö vaihdetaan Marokon kauhuksi. Näin tehtiin, mutta tämäkään elokuvakäsikirjoitus ei saanut elokuvasäätiön tukea. Poranen pyysi Seppo Porvalilta, että tämä kirjoittaisi lavamonologin Marokon kauhusta. Kuin jonkin ihmeellisen voiman ajamana tämä kirjoittikin 2 kuukaudessa lavamonologin Marokon kauhu monologi suomalaisesta taistelijasta. Sitten tapahtui teatterin mysteeri. Tavallinen suomalainen yleisö otti omakseen Marokon kauhun. Näyttelijä Pauli Poranen on tehnyt pitkän uran suomalaisessa esittävässä taiteessa. Elokuvarooleista voi pitää läpimurtona mainittua alikersantti Lehdon roolia Rauni Molberin vuoden 1985 Tuntemattomassa sotilaassa. Teatteriroolien tärkein on ehkä Marokon kauhu. Radioteatterista kannattaa mainita ainakin Raskolnikov, rikoksen ja rangaistuksen päähenkilö. Poranen on näytellyt useissa sarjoissa ja elokuvissa, ollut kiinnitettynä Komteatteriin ja Helsingin kaupungiteatteriin. Marokon kauhun aloituksesta lähtien hän on toiminut itsenäisenä yrittäjänä. Pauli Poranen on asunut nuoruutensa Yksipihlajassa, Kokkolassa. Erkki Rautio, joka vastaa dokumentin ohjauksesta ja leikkauksesta, haluaa tallentaa esityksen jälkipolville ja avata siihen liittyvän suomalaisen myytin. Hän yhdistää teoksessa dokumenttielokuvaa ja draamadokumentin elementtejä. Dokumentti Aarne Juutilaisesta pyrkii antamaan mahdollisimman rehellisen kuvan sotilaasta, tämän ansioista Suomen olemassaolon säilyttämiseksi, mutta myös tämän inhimillisistä heikkouksista. Nuorta Marokon kauhua esittää tuore näyttelijäkasvo Joni Sydänlammi. Viimeaikainen tutkimus on tuonut lisää tietoa Marokon kauhusta. Siitä meille kertoo sotahistorioitsija, kirjailija Lauri Hietaniemi. Toinen historioitsija, Teemu Keskisarja, taas taustoittaa Suomen itsenäistymisen historiaa, talvisotaa ja siihen johtaneita tapahtumia. Myös Marokon kauhun osalta suurin huomio dokumentissa on talvisodan tapahtumissa.